loco, loco, moco. Ay, Vito. Vaya, tuota. Me. Se on siellä oikein. Tulee Heavenis. Ei vittu, tää näyttää tyhmältä. Keko, mä suosittelen on puhuttiin tämän vastuuspajaa. Ketä? Mä katsoin tätä venäläistä, sekään ei kyllä osunut. Ammuks Keko vai meidän Reinaa, toista Reinaa? Mitä, no ei! Mitä tapaa teemme? Mä katsoin just tätä venäläistä. Mitä vittu? Spike down B. Taka. Putkes tulee. Last player standing. Silloin vittu stinker. Mä osuin 101 on. Oho. Lataa. Vittu, tää ampuu niin vitun nopee. Tää loppuu kudit. 30 seconds left. Täällä ei oo enää kuin yks täys lipas. Hyvin ampui sitä pää. Hienosti. Oi turkki Valorant. Mulakin on nyt kyllä ulti. Millä perusteella? Mä en tiedä miksi sulla on, mutta mulla on. Yhdestä tapasta oikeassa. Aa, plänttäsikö se? Joo. Aa, mä en. Mä katsot sen takia. Mä en tiedä miksi tolla. Toikin ehkä plänttäsi käydä. Ei toikin plänttänyt, ei mun plänttä käydä. Mä oon ulti päällä! Sulla ei ollu ulti päällä, niin sä et saa tappaa nyt. Pyssy lensi. How did we forget this bike? Aha. mä käyn hakee se ehkä sen. Tän kannattaa sit ultaa. Tää vika round. Mä oon tullos. Aha. One enemy remaining. Se on täällä. Missä täällä?
Mitä vittu mä en mua asunnossa? Se juokset se eteen, se toiset hyvin. Jää. Mä oon silloin, että mä oon juosunut se. Mä tulin sieltä aika hitaasti. Too bad. Mitä hemmettiin? Venäläiset johtaa. No ne oli niissä muffeja. Aa, niin level 6. Me ollaan silti tasoissa. En tiedä, onks toi hirveen hyvä. Onks tää Spike Rush? Eikö ei voi olla Spike Rush, jos noin monta omenii. Onks tää Spike Rush? Eikö noin monta omenii? Nyt tää on hyvä. Lol. Vaan mä vaan seisoin siinä. Mä päästin yhden läpi, kun mä en osunut sen kunnon. Mä tapasin 4. Me voitettiin, what? Miks? Miks joku ääni? Vaan se yksi sanon no tohon äänestykseen. Oli 200 levelisiä. Oh jes, 3 headshottia. Ei tää mun mielestä se ollu niin mukaan niinku epätasat painoinen. Ei ollu, ei oo. Tapoin 4 vikaa roundia, aika hyvä. Aika hyvä.